tiedä, miten me opetetaan lapsille jäätelön syöntiä. Silleen, että tossa, maista. Menestys. Miettikää, miten se menisi, jos niinku jäätelön syöntiä opetettaisiin koulussa. Siellä olisi niinku joku poikkeraita se maripaitaan pukeutunut jäbä silleen, että OKLS nyt seuraavaksi jäätelön syöntitunti. No niin lapset, tämä tässä yleisalaisin olevan kartion päällä lepäävä pyöreä maitojaloste elintarviketuote on munista ja kermasta ja sokerista tehty maustettu jäädyke. Nyt kun lähdetään lähestymään jäädykettä, viedään se noin viivottimen etäisyyden päähän logistisesta ruokinta-alueesta, jonka jälkeen tehdään kolmiosainen leuan ojennusmanööveri. Sen jälkeen lingus asettaa makureseptorinsa objektin päälle. Ja siitä seuraa umpimähkäinen määrä oraalista rotaatiota sekä jonkun verran myös vertikaalista kompressiota. Kunnes massa tulee siihen vaiheeseen, että se etenee larungaalivaiheeseen. Sen jälkeen se nieltyy ja tästä kaikesta kausaliteettina on subjektiivinen aistihavainto.